No niin, tervetuloa kaikille, mä oon Gossu 007 ja nyt mä pistän teille tämmösen BO3 Zombies hauskat hetket videon. Ja tässä minä ja Jokke mentiin pelaa BO3 zombeja. Ja sitten kun me pelattiin, niin saatiin aika hyvää videomateriaalia, että ei siinä mitään muuta. Et kiitti Jokelle, kun tuli pelaamaan mun kanssa. Muistakaa mennä tilaan Jokeen kanava, linkki on deskissä siihen. Ja muistakaa kertoa mielipiteeni tästä videosta, koska mä itse on tosi tyytyväinen tähän videoon ja mä yhtään tiedä, mitä te olette tästä mieltä. Ja mä oon saanut videon tekemiseen innoitteita Vanos Gamingiltä, jotka tietää Vanos Gamingin, niin jos tsekkaa sen zombivideoita, niin mä itse tykkään semmoista videoista, että mä sain vähän innoitteita niinku siltä, että tää video nyt on tällainen, niinku Vanos Gamingin tyylinen, että niin, että jos jotkut niinku kattoo Vanosin, niin huomaa ehkä vähän samanlaisuuksia ja tällei näin, mutta joo, että sit me kuvattiin jokenkaan, kun tässä videolla huomaatte, että tässä me pelataan vaan tätä yhtä mappia, niin me kuvattiin tässä samalla pelisessionilla, me kuvattiin toista mappia, siitäkin saisi semmoisen ihan hyvän videon, että jos haluatte sen videon, niin kertokaa, ja muistakaa, että tykkäys, jos niin tykkäätte ja haluatte lisää näitä, niin mä voisin yrittää kuvaa vaikka jokenkaan lisää niin muita mappeja, ja tällei näin, ja sitten niin kuin voi myös ehdottaa, että pelaa jotakin muidenkin kanssa, että, niin kuin, että haluatteko me pelaa niin kuin neljän partilla, haluatteko me vaikka yritetä jotain easter eggia vai jotain tällaista, että näin, mä tykkään pelata zombeja, ja sitten jos oikeasti semmoiset tyypit, kenen kanssa saa hyviä videoita, niin sit se on mun mielestä kiva ja tälleen näin, mutta joo, mä nyt lopetan tämän jaarittelun, koska jotkut valittaa, että pitäisi lopettaa nämä alkupuheen jutut, mutta mä haluan varmasti mainostaa niin kuin Jokke, että niin kuin Jokke saa sen arvostuksen, miten se mitä se niinku mun mielestä niinku ansaitsisi tai jotain tälleen. Muistakaa mennä tilaa Jokeen kanava, linkki deskissä siihen. Mutta joo, toivottavasti tykkäätte videosta ja nähdään sitten seuraavalla videolla. No niin, hei, Jokke. Niin, selitä mulle se kuva, minkä mä lähetin sinne vappiryhmään niistä sun GTA-videon tägeistä. Mitä niistä? Niin, oliks PRTTP hyvä siinä sun videolla? Oli. No nyt se on nyt, tiedätkö minkä takia mulla on siinä? No sen takia, koska mulla on samantyyppinen kanava. Ei ehkä se GTA-video, mutta... Jaa, no mitäs Nova? No, Nova on vaan hyvä tyyppi. Ah, okei. Mulla on Novankin tyylinen kanava. Jaa, mitäs Lakko? Oikeastaan. No, Lakon GTA-videot on vitu suosittui. Ootsä valmiina? Ootsä valmiina tähän eeppiseen peliin? Let's go! Vitsi. Let's do this shit. Älä nyt vittu ammu kun mun zombit. Mä puukotan ne, kun ne tällä rundilla vielä pystyy. Yrititkin vittu. Jumalauta. Mä käytän ne väliin, mä katson, että mihin vittu se oikein meni. Kun sä ammut niitä, kun me voidaan säästää meidän kudit. Ei tarvii käyttää niitä kuteja heti. Hyvä. Sieltä tulee zombeja. Varo zombeja. Zombeja, mitä me tehdään? Mä oon paljon paskaa kai tää peli. Puukotetaan niitä kuule poika. Vitu idiootti. Entä sä et voi tulla pelaa. Mene pois. Häh? Me ei mennä se... Se tunne, kun muu tulee 3 tuntia myöhässä se, eteen tulee ryhmää. Muu tuli se vasta nyt tällä sekunnilla. Katsot oikeesti, mä... Kivat lapit! Pelataan. Pysty, Endo. Mettä käsi Fortnite. Mä kuvaan, niin sä voit tulla keskeyttää meitä, kun sä oot meidän pelissä. Mä, anteeksi. I will be back when I lose my virginity. Bye bye. Okei. Pien hauska. Se ei tuu koskaan, tulee takasi. Servi! Jos mä teen tästä videon, niin sit se on silleen Vähän niinku mäkin pystyn sen urpa sinne, niin... Miks sä näytät niin epävarmalta? No miks sä näytät niin vittu varmalta? Ajaa vaan sillä, let's do this shit! I hate this Nazi! Onks nää natseja nää zombit? Ei. Onks nää natsi zombeja? No, tissit sä zombeja, no niin, Jokke on rasisti. Rassisti. Zombisti. No, mä unohdin, kun tää VV2 onkin nää natsi zombit, ei tässä pelissä. Mut eiks BO2 mukaan, eiks nää mukaan natsi zombeja? No niin, Jokke on pettynyt, nää ei oo natseja. Nyt se, nyt... No eiks BO1 kyllä natsi zombit? Nyt Jokella on huono omatunto. No kun PO1:ssäkin oli natsi-zombit, eikö se ollutkin? En mä mitään semmosia muista. Njam. Mä en oo vaihtelut, varo zombi. Tapaa se. Ei ole kuteja! Ei ole kuteja! Jokke, sä piti tappaa se! No kun ei ole kuteja! Kato, mä sain se. Sain sen, Jokke. Mun perkkini menee ihan justiin, sä voiko nyt tulla jumalaa? Mä sain sen. Noni. Sä sait.
Come on, motherfucker! Oota, mä sekuteen. Hello, motherfucker! Noniin. Come on, täällä ei oo yhtään zombi! Mä kehoan, mä menen ostamaan vaikka sen RK5 nyt. Come on, kuolisit nyt tämän päivän puolella, poika hyvä. Boksi! Se toisesta sennästä toinen asu. Missä? Voit sä vähän niinku tulla mulla putaskudit? No mä avaan boksi täällä, en tiedä hauskaa. What the fuck up? Cunt. Ota se ase. Ota nyt se VNP. Se on V-villi, sano aika oikee ase. Okay. Ottaisitko sen V-villin siitä nyt ja tulisit tappamaan nämä zombia, no niin. Koska minulla... Ja mitä hemmetti, mulla ei oo aseita ollenkaan! Oo, näet, man of war. Kato. Hei, kato mitä hieno ase. Miksi mä saan... Mä haluun ton kudan nyt. Mä tulen maksamaan. Älä ota sitä vielä, älä ota sitä vielä, älä ota sitä vielä, älä ota sitä! Haluut se vittu turpaas? Sä sanoit, että... Oikeesti, mä oon... Sä sanoit, että ota se. Älä ota sitä, älä ota sitä. Okei. Okay. Mä en enää ikinä pelaa sun kanssa, jos sä kiusaat mä näin. Sä lupasit teille, että sä enää kiusaa mua. En mä kiusaa, mä oon eka kerta, kun mä pelaan tätä peliä. Instakill? No niin, jees. Nyt voi käyttää Reagania. Miks Reagania? Sen takia, kun tää on hyvä on se. No eikö sitä voi... No eikö se ihan sitä nyt kannata nyt käyttää? Joo, kannattaa, et sä tiedä. Tässä tätä videoista sitten on nimen Pro Zombie Tactics. Käyttäkää Reaganin instakillinä. Muistakaa, pistäkää muistiin. Ykkössääntö. Voidaanko mä linkit... Voidaanko mä saada backupuncha auki? Mistä saa? Tässä on näitä teleporttereita. Ei! Oota! Tuu! Niin... Okei, tässä on double point. Oota! No niin, sit tuu tähän ja painat neljöä tässä. Tässä ei tule äkkiä. 7. 6. 4 tässä. Jees, kato, nyt se on auki. Nice. Maksaa 5 000. Onks täällä takapantsaaminen? Joo. Mikä kannattaa takapantsaa? Ei ainakaan korkoni. Kudaa, jos sulla on. Mennään nyt käymään boksilla. Ja sitten kai sä tiedät, mitä käy, kun sä uppaat vaikka kohannen toisen kerran. No. Sä saat semmosen erikoisability. Testaa sitä sitten myöhemmin, vaikka zombeja tulee katossa. Tai no, takapantsaa vaikka se toisen kerran, jos haluat. No, pitääkö? Siitä vaan. Niissä on eri. Siinä fireworks, sit on se sähköjuttu, sit on Thunderwall. Mikä siihen tuli? Joo, Deadwire. Joo, se on toi sähköjuttu. Liiku. Nice. Okei, mutta mä en pysty. Mä oon jumissa. No. Missä täällä on muka zombi? Missä vitussa täällä on zombi? Se on jaloissa. Mulle perkele tänne näin. Mä oon kuollu. Mitä herätti tapahtui? No mä olin vielä hengissä, mutta... No niin. Sinne meni. No niin, se oli Kossun vika. Kossu oli ensin, niin joka sai enemmän tappoja kuin Kossu. Turpa kii. No niin, we are back here. No niin, nyt sä oot tempsi. Okei, we are here to kill some zombies. Mä en vittu enää kiinnosta. Eiks vittu enää kiinnosta? Pitääks olla huolestua? Pitääks huolestua sun tyttöystävän puolesta? Ehkä. Okei, jokeen tyttöystä, jos sä näet tämän videon, tai kun sä näet sen videon, kun se on tilannut ihan varmasti mun kanava eikä sun, niin kannattaa olla huolissa. Joo, mitä mä tiedän. Niin, hei, näetkö mikä tää on? Okei, sä puhut niistä natsizombeista, niin tää on... Okei, joo, mä editoin tuon kohan pois tosta videolta. Saatte ihan itse päätellä mikä toi on. Mä kerron sen mun streamista. Streamissä. Ei, streamissä, kun mä kerron sen mun videolla. Hyvä. Sitten kaikki sanoit, että sä oot natsi. Eikö mä kerro, että sä oot natsi, kun sä tiedät, että ne on. Mikki on natsi. Kompromissi, Mikki on natsi. Kaikki zombit on mun luona. Kaikki kirjoittaa kommentteihin, Mikki on natsi. Mikki on natsi. Aah! Aah, karma. Mikki lähetti sen armeijan sun perään. Aita saa boksi. Mulla on sit kuuteja, joten haluatko olla nopea. En mä halua tätä. Ota se nyt! En nyt. Come on. Zombi. Tapassa. En oo kuteja. Ah, mä avasin. Oi! Sä et oo tosissas! En mä halua tota. Se olisi ollut ihan hyvä. En mä tiiä. Siihen sniperiin vaihtaa. Maks ammo! Älä ota! Ah, okei. Vittu, ota sitten, kato sitten, vittu mä oon downeissa. Älä otakaan vielä, turvi. Oota, mä otan se. No mä en saa sitä sit! Aa, niin joo, sori, mä unohdin. Oikeesti mä tuun niinku kesälomalaiset Jyväskylään ja mä tuun sun ovelle ja mä sanoin, että Kossu vittu sä oot kyllä Jonne äijä. En mä, don't trust me, eikö siis trust me, mä hoijan tää. Kato mä hoijan. Nyt ei tuu. Saanko mä nyt ottaa sen boksin? Kiitos. No niin, nyt sä saat niin parhaimman aseen, mitä sä voit toivoa. Mä saan Reagani. Joo, toi...
Jeesus, mikä kuolohuuto. Tiedätkö, kun on niitä tyyppejä, jotka tota, aina pyytää, että pääseekö mukaan pelaa munkaan, kun ne haluaa pelata munkaan, niin kerro MP, kun pääsee pelaa munkaan. Aivan perisestä, älkää kysykö. Kato, mitä, tuu katso, mitä tästä lukee. Mitä siinä lukee? Siinä lukee hell. Elf. Onks se vähän, oi saakeli, kun säikähdin. Kossu kato, hei. Sä voit mennä tästä näin. Knossu hei, jos mä kuolen, niin... Vitun pelle. Joo, koi johki, mene tästä näin, tää on oikein hauska. Kato nyt, et sä kuole. Mä otan dragonin pois. Tää kyllä teho on ihan perkelee hyvin. Siinä on varmaan aika pieni klippi. Noo! Sompaja! Nää on ne raiskas. Ei hätää, meikä ei hoida. Joo, hoida. Okei. Okay. Moikka! Juokse mikki hiiri. Mä tuun joo, tuu vaan, ei tässä muutama lii. Ava, laita trappi päälle. Mistä? Ei se on varmaan punaisella valolla vielä. Plutsaa. Satana! Mä oon vähän eessä varmaan. Ei tämmöisellä, en mä pysty tämmöisellä aseella mitään junaa pitämään. Okei. Okay. No niin, hyvä se. Osaa pitää munaa. Se meni ihan loistavasti. Kato. Juna. Sä et osaa pitää mitään. Mä sanoin, että mä en osaa pitää munaa. Tää meni, että junaa. Eka sitä vittua ei kiinnosta ja nyt on tämä. No niin.